Tervetuloa sappeeseen. Hyvää laskettelupäivää. Ei, kun toiseen suuntaan piti. Oh! No huomenta. Tää video on semmonen, että tää loppuu sitten, kun päästään toi challenge läpi. Ennen sitä tää video ei lopu. Se menee tuurilla. Olla rehellisiä. Juu. Se voi olla, että tää video kestää 24 tuntia. Tullaan sitten haikkaamaan tänne, jos ei mene. Voi olla, että menee ensimmäisenä. Jos 100 kertaa yrittää, niin kyllä se yksi niistä onnistuu varmasti. No en lupais kyllä, mutta kokeillaan nyt. Onnea vaan. Jätkä lähtee testaamaan ensimmäisenä. Kokeillaan. Au! Menikö? Ei vittu. Vittu mun meni hermot tohon vittu. Taisi siitä vielä yksi obstakkeli jäädä välistä. Niin, yksi obstakkeli taisi jäädä. Et katsotaan meneekö kauden päättäjästen jälkeen täytyy tulla tänne. Sitten meikäläinen lähtee koittaa. Katsotaan meneekö ekalla. Saadaan mainokset päälle, kun saa yli 10 minuutin video. Vai miten se YouTube nykyään toimii? Ei kun me tarvitaan 1000 tilaa, niin tilatkaa no Herran Jumala tää kanava. Mikä se oli? 2 sääntö. Tilaa ja tykkää. Muistitko? En. Mut ennen tota kinkkiä mä halusin ottaa pikku lämmittelyhaasteen. Mä koitin vetää tohon ässää, lippi sisään ja blindi 2 ulos. Katsotaan kuinka käy. Melkein! Lippi 2. Ainoa temppu. If you know, you know. Joo. Koopedi! Sit nyt aggressiivisuutta! Ei luista tossa saa. Tökkää siinä just ennen sitä. Mites se ässä meni? Ei se ei luista se lumi siinä. Joo. Mites toi suksien voitelu? Eikö se lumestakin, esimerkiksi suksista. Milloin sä oot voidellut sukset viimeksi? Taas tehtaalla viimeksi vuonna. Nyt se luisti liikaa! Ei vois ketsimpi ollakaan. Siitä hapottaa! Vähän sketsihappo. Mamba! Hyljys muljahti. Miten se on noin alhaalla toi ländi? Meni. Juu, vähän likanempaa. Pitää ottaa semmonen chillimode. Eikö chillimode. Noin vaan. Oli siinä cool. Joo, eiköhän se ollut ihan hyvä jo. Sitten lähdetään oikeeseen main eventtiin, eli kinkin kimppuun. Jos toi S oli jo noin vaikea, niin kuinkahan tässäkään?
Mikä sinä kusee? Se on nyt muuttunut taas, siihen tulee niinku kovemmat vauhdit siinä lopussa. Ei tässä päästä Se ekaa suolaa. loppuun edes. Ei niin. Otetaan vaan revanssi. Ei kirveelläkään. Pitää vaihtaa laji. Ei se mene. Mitä? Ei se tuu menee. No Tulee niin. taas. Joo. Tulee oikeaan suuntaan, niin osuu hyvin. No nyt siellä menee kaikille. Kokeillaan. Vähän tuulin väliin pitää ottaa. Ei se tuulee koko ajan. Ei tuule nyt. Ah. Mut nyt kun mennään, niin sit se tuulee. Joo, sit mennään. Tuplia. Ei vielä. Kyllä se vielä tänään menee. Kokeillaan. Missä on oikeesti parhaat puolet, mutta mä yritän parhaani. Se pitää vaan vetää silleen, että et ajattelee, että se on henki pois, jos ei se mene. Niin sehän on pakko vetää. Totta kai se menee silloin, jos miettii tolleen. Katsotaan, tuleeko kuolema vai Sitten meillä ei ole kuvaajaa enää. tuleeko katsoja vai... Eiku, mikä katsoja? Katsotaan, tuleeko kuvaaja. Eiku, mitä? Niin kuvaaja katsoo, että Katsotaan, että tuleeko tuleeko katsojia kuolleita vai kuvaajalle. Katsotaan, mitä kuvaaja mieltä asiasta. 1000 katsojaa, niin saadaan follaus. Kulutuskäyrä nousee niin paljon, että se on pakko vetää. Kyllä. Ottaa Se on kuolema tai GG. Eiku, mikä se on? Vetää tai ei vedä. Nyt mennään. Jätkä kuoli. Tää voi piirtää semmosen tutuskäyrän, että se oli niinku tossa ja nyt se on täällä. Eikö se näytä kamerasta? Joo. Eiköhän se ollut siinä. Mut mulla on videolla pidempi, joten Onkohan vaan? No ota, mä otan yhden nopea. videolla pidempi. Kuvaa mun pippeliin. Enää ei oo paineet. Sessiot loppu, niin ei oo paineet. Sendit saan. Niin jätkä ottaa luovutuksen vai? Joo, se oli sillä selvä tää kausi. No, mä kokeilen. Kyllä mun nyt ainakin pidemmälle pitää päästä kuin jätkä. Niin, no se on vielä edessä. Niin no. Mitähän tässä on laskettu? 5 tuntia. 10 tuntia. Pikkuhiljaa lämpöä. Joo, pikkuhiljaa toi vitutuskäyrä lämpää kyllä. Mulla ei se vielä. Lämpössä tappia. Jalat lämmeni just. Ja ottaa sellainen chilli tatsi siihen vaan. No nyt se menee. Se on siinä. Ei Se oli jo lähellä, mutta se oli pidempi kuin äijällä. Jos ei tällä mene, niin aletaan haikkaamaan sit. Näin on, mäkin liityn mukaan. Juu. Eli tällä olisi vähän niinku pakko mennä. Noin niin. Meillä olisi tossa noin 7 videoa kuvattuna. Meiltä vaan puuttuu editointi. Niin jos siellä on joku, joka haluaisi opetella vähän editoimaan, niin laittakaa yhteyttä tosta alta. Ja saa kolikoita. Saa vähän kolikoita kanssa.
joku opiskelija tai voit olla ihan ammattilainenkin, jos pikku lisätienesti kiinnostaa, niin laitahan viestiä tuosta sähköpostiin mielellään. Voit toki laittaa ihan kommenttejakin, jos haluat, jos ei sähköpostia omista vielä. Niin. No jos oot laskettelija, se on plussaa. Ei ole pakko olla. Kaikki videot ei ole laskettelua. Jos tiedät, miten YouTube toimii, niin laita toki viestiä. Ja mieluusti, jos tiedät, miten Adobe toimii, niin siitäkin pikku plussa. Alta viestiä. Soitellaan. Tai älä soittele, en mä jaksa vastata kuitenkin. Laita viestiä. Senda! First try. Oliks se? Ei ollut vai? Tässä vaiheessa se alkoi olla jo molemmilla niin lähellä, että se on pakko mennä tänään. Meillä on enää puoli tuntia aikaa, mutta silti me tiedettiin, että se menee tänään. Nyt se menee. Nyt jos se vetää, niin... Ei ollut. Ei ollut. Meneekö se silleen, että vasta sitten lasketaan, kun pääsee jotain ulos? Niin, se tippui mun mielestä vähän. Ja sukset oli loppuun asti, mutta se vähän vinos kuitenkin. Ei mihinkään. No niin, sit se menee. Ei ollut. Se on siinä.